On surullista, kuinka päättäjämme ylintä johtoa myöten suhtautuvat maahamme ja sen väestöön, pitäen sitä pilkkanaan. Kun Turussa Allah saapui kaupunkiin ylistyshuudoina, pääministeri Juha Sipilä ja sisäministeri Paula Risikko totesivat, ettei terrori-iskusta ole näyttöä. Mediat muualla Euroopassa uutisoivat terrori-iskun tapahtuneen maassamme. Suomen media uutisoi terroriteosta vasta seuraavana päivänä. Syylliseksi paljastui Marokosta saapunut turvapaikanhakija. Siis hetkinen, onko Marokossa sota? Viimeistään tässä vaiheessa luulisi, että hälytyskellot soi. Ei soi kuin kirkon kellot. Presidentti Niinistö totesi puheessaan, ettei rajoja voi laittaa kiinni sulkeutumatta itse, vedoten kansainvälisiin sopimuksiin. Surullista, ettei presidentillämme ollut muuta annettavaa ratkaisuehdotuksiksi. Muutama päivä terrori-iskun jälkeen Ylen A-studiossa keskustan presidenttiehdokas Matti Vanhanen korosti säilöönottoa parhaana keinona suurimman riskin yksilöihin. Vasemmistoliitto on ottanut omaksi lähestymistavakseen toisenlaisen lähtökohdan, jossa toivotetaan kaikki pakolaiset tervetulleeksi väliaikaisella oleskeluluvalla, joka myöhemmin on yleensä muuttunut pysyväksi oleskeluluvaksi. Kokoomuksen ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Kai Mykkänen toisti puolueensa kannan, jonka mukaan palautuskeskuksia voidaan harkita. Perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho totesi perussuomalaisten kannattavan sitä, että sekä turvapaikkapäätöstä odottavat henkilöt että varsinkin kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet henkilöt otetaan säilöön tai heidät sijoitetaan maantieteellisesti siten, että heillä ei ole pääsyä muuhun yhteiskuntaan. Tämän hetken tilanne on kestämätön, jossa kielteisten päätösten saaneet vain käytännössä katoavat tai jäävät laittomasti maahan. Ennen kaikkea tärkeää on vähentää vetovoimatekijöitä, jotka houkuttelevat turvapaikkaturisteja maahan. Länsimaisella tasolla pakolaispolitiikka tarvitsee nopeasti ratkaisuun pohjautuvia lähestymistapoja. Kun Unkarin läpi tuli yli 300 000 pakolaista, totesivat he kansalliseen ja turvallisuussyihin vedoten, että nyt riittää ja rakensivat aidan, jota sitten EU ja Suomikin on arvostellut. Mielestäni Unkari on tehnyt ainoan oikean ratkaisun, jossa oman kansan turvallisuudesta ja hyvinvoinnista pidetään huoli. Toki olisihan sen aidan voinut rakentaa aikaisemminkin. Australia teki pakolaiskeskukset viereisille saarilleen ja kas kummaa, ihmissalakuljettajat lupettivat ihmisten tuomisen Australiaan. Mikäli länsimaiden suhtautuminen väestön kasvuun ei muutu, lähitulevaisuudessa siirtolaiskriisi tulee räjähtämään käsiin, ilmastonmuutoksesta puhumattakaan. Onkin todennäköistä, että mikäli Eurooppa ei saa ulkorajojaan hallintaan, Unkarin tekemät ratkaisut tulevat leviämään muihinkin Euroopan maihin, ja tämä on ajan sekä resurssien tuhlaamista seurauksien hoitoon, kun pitäisi hoitaa syitä. Perustuksellinen kysymys onkin, kuinka saadaan hillittyä Afrikan väestön kasvu? Jos pariskunta tekisi vain 2 lasta, ei väestö kasvaisi. Jos 1, niin väestömäärä laskisi. Tältä pohjalta toivoisi Euroopan pyrkivän ratkaisuihin. Valitettavasti uskonnot ovat tässä pahana kantona kaskessa.